No jytisee, jytisee. Voimaa on voimaa. Siellä on kyllä voimaa. Vähän enempi kuin sinulla. Joo. Vaikka sinullakin sitä on. Niin tämä on sun kotimekki, niinkö? Aivan mahtava, niin kuin toi meijerikin. Joo, joo. Niin, tuota, että löytyy uutta käyttöä sitten. Joo, niin kato, siinä tehtiin juustoa ja sit oli aulotalli toinen pääkäty. Ja joo. Ne on kaikki nyt pient virmaa, onko tuolla olisi tekkiä tai kaiken virmaa. Ei panna kaikkia vanhaa matalaksi. Kaikkia ei pistetä matalaksi. Ei. Niin kuin nykyään on tapana. Joo, tämä on vanha rakennus. Joo, aivan ihana kyllä mä. Joo, suurmestari, niinkö? No, en mä tiedä, onko. Niin monessa paikassa on oli näitä museota? Niin? Satakunnan museossa on Porissa ja sitten on Helsingin Taijuinen museossa. Ja Pietarissakin on muutama palkinto, kun vaimo on siellä kotossa. Joo. Ja sitten tämä tietysti, ja kotona oli vähän paljon. Niitä oli paljon ja niitä palkintoja. Kyllä niitä on aika lailla kerryttynyt. Niin, tässäkin on jo. Tässäkin on jo. Harvalla on edes näin paljon. Sehän on oikeastaan niin yksi kaapillinen on nähnyt joillakin. Niin joo, joo. Tuota, isoja huoneen. Ja vettä tulee. Tässä on kyllä. Mä en muista, kun napanuoria katkaistiin. No niin. Aina, muistat sen vielä, joo. Joo, sattu vähän. Et sanonut mitään vähän noin. No miten sä tämän urheilun keksit, oletko harrastettu muita lajeja? Olen yleisurheilu ja kaikki nyrkkeily, hammattinyrkkeilykin meillä oli. Oliko? Eikö silloin meillä oli hanskat ja veljesten kesken ja kyläläisten, niin ilman paitaa sai 50 kun voitti. Joo. Onks tää sun? Siinä, kato, kaikki nuus oli tässä, joo. Niin kaikki ensimmäinen tuli siihen, niin tämä alkuperäinen isä on tehnyt se ensimmäisen lapselle. Niin. Joo. Ja tuo, se oli tässä, kun tämä oli lämmin tämä, joo. Muuten oli kylmää, niin sitten se kierrettiin tässä. Tässä oli iso sänky, missä kolme tyttöä joo. Niin, semmoinen leveä sänky. Niin montako lasta teitä oli? 11. 11. Tai 12 tuntui kaikkia, mutta yksi kuoli nuorena. Joo. Tuossa on veljekset kaikki, tuossa on isä ja äiti. Se on isä ja äiti, ja tämä on veljekset. Joo. 8 veljestä näin tuossa. Kyllä se on ollut kovaa aikaa. Ja kaikki aika. Nosti painoja. Joo. 6 kävi kilpailuksi. Joo. Sinä olit sitten kovin näistä. No kaukoa oli myös majan mestari. Oliko? Joo. Joo, se oli Münchenissäkin kilpailussa. Joo. Ja eurovaalista, kun se voitti Eurovaalista. Kun teki maailmanennätyksessäkin 5 katoa. Joo. Isän näkyy. Onko? On. Minun mielestä. Joo, se helipoika sanoi samanlaista ja isä. Joo. Joo, tuolla on katu tuommoiset lampevat biisineissä tuommoiset kuvat. Joo. Kyllä niitä on. Tämä on vain pieni osa. Joo. Me syötiin sitä kalkkia, kun oli kauhean kalkepuutteja. Joo. Ja äiti antoi pikku lusikan, sanoi, että älkää kaikki syökö, täytyy muuri lämmittää. Joo. Ja nämä on jälkeen korjattu, nämä oli kaikki syöty tästä välistä kalkkilaasta. Joo. Sillä ei niin syvälle kuin pikku lusikan sai. Joo. Sitten oli niin kuin himo kalakin, kun se oli kalakin puute. Niin. Katsokko mulla. Joo. Sormat on jäänyt olla, eikö olisi. Joo. D-vitamiinin puute. Ja, joo. Jalat oikeassa, mutta sormet ei. Ei. Ja kaukolla oli sama juttu. Kaukolla ja oli kauhean D-vitamiinin puute ja kalakin puute. Joo. Ja eläimelläkin, niin mä muistan jotenkin semmoisen, että yksi hevonen niin söi seiniä. Juu, niin tuossa oli hevosia tuossa kaupan edessä, siinä oli kauppa tuossa, niin ne söi sitä puuta koko ajan, kun oli kauhean puute. Ja pula, joo. Niin.
Niin. Joo, kyllä. Tässä oli ruokapöytä, se oli vähän pidempi kuin tämä. Joo. Ja siinä syötiin ja se ajattiin pojiskelemaan. Ja tässä iso perallinen peronsoppaa tai jotain, kansoppaa tai jotain herran. Joo. Niin aika pienessä tilassa. On, on. Joo, joo. Ja ainoa oli, kun kirjaviikossa käytiin saunassa tästä. Joo. Äiti lämmittää tässä, kun se oli pajassa töissä, niin pesuvete tuolla. Joo, joo. Ei, ei mun ole mahdollisuutta muuta. Joo. Kyllä on niitä äitä ja luteita sitten. Joo. Se oli semmoista elämäkö. Se oli kyllä. Leikattiin aina tukka pois kesäksi. Niin se oli joo, tätä. Nyt on taas kuulua koulua, niin että palannut. Joo, kyllä. Mutta että jollakin tavalla se oli siitä huolimatta, vaikka oli puutetta, niin jollakin tavalla terveempää elämää. Oliko? No ei katso, kun kauhean nälkä oli aina. Niin. Kun ne on se ruoka, me oltiin laihua silloin. Niin. Ei ole aika ylipainoisia. Ei ollut, kun oli laihua. Joo. Kylykiluppaistoja. Niin. Sillä kala äiti käskään onkelle tuohon, että kaloja saa. Tuohon joelle, niin. Joo. Siitä sai silloin aika hyvin kaloja ja rapujakin sitten sai. Joo. Nykyään se ei paljon olekaan. Joo. Siinä pitäisi kyllä nyt olla kirjolohta, että siinä on istukin. Joo, joo. Mut. Nyt jostain luin, että tuota kirjolohi on... Huono kala vai? Ei, kun vieraslaji. Joo, niin, niin. Joo, niin joo. On, on se. Joo. Joo. Se on tosi, että se on. Ja tuossa tehtiin kullaa. Tuollainen pieni, mutta tuossa on tuo pakarikoomi. Siellä tehtiin oikein leipää. Sillä kuukaudessa en tiedä, kattoon pistettiin. Joo, renkaat. Niin. Joo, tai reitetyt. Joo, siellä oli partaat ja semmoista reiteläipää tehtiin. Joo. Se oli aina kuukaudessa. Sitten tilattiin vähän uuni, kun siinä on 4 uunia. Joo. Niin aina vuorotella tilattiin. Sain tehdä leipää. Joo. Että sitä leipää oli kyllä. Joo. Ja sitten tuosta kerjettiin noita, kun tuossa juustoa tehtiin, niin niitä reunoja, ne antoi. Siinä on semmoinen teinari, tuo veitsiläinen. Joo. Tullut tänne tekemään juustoa ja se antoi aina sitten niitä reunoja. Reunoja, joo. Että ne oli niinku pelastus varmaan. Joo, suurta herkkua. Niin, niin. Kato, ja juusto oli hyvä, kato, kun valkuaista. Joo. Mä olin 70-luvulla, joo, niin Leningradissa siinä Pietarin kirkon, onko se, eikö se ole se Iisakin kirkko, niin siinä, että se oli niinku vanha juhannus, eli ennen, siis sillä lailla. Niin oikea aika. Et, niin, tai että se oli jo siinä vaiheessa, kun minä olin siinä, niin oli muuttunut juhannus eri päiviksi. Joo, joku joulukin siellä oli. Niin. Niin, uusi vuosi. Joo, niin siihen tuli sitten tämmöinen inkeriläinen vanha nainen. Niin mä muistan aina, kun hän sit sanoi, että hän tulee aina katsomaan juhannuksen, vanhan juhannuksen aikaan, että onko täällä suomalaisia. Jaha. Ja muistan aina, kun hän sanoi, että ja leipää on ylen paljon. Niin tuli mieleen tästä sun leipää. Joo, just oli leipää, vaikka kaupat oli muuta tyhjä Pietarissa. Joo. Joo, kyllä. Et sit, se jäi mulle mieleen, kun hän sanoi sillä tavalla. Mun on uusi emäntä. Kato, kun mulla kuoli ensimmäinen vaimo Jesuäpää. Joo. Ja tuo, nyt on Pietarista emäntä. Joo. Tietää ne on siellä. Joo. Kauan aikaa olette kuollut? 13 vuotta. Joo, no se on ihan aika. Joo. Se on mennyt aikaa jo. Joo. Se on tuo toisessa kämpässä, kun missä tekee noita koruja. Joo. Joo, tuossa on tuo rautaronja, millä tapettiin, se meni väärään, kun me tapettiin rottia. Niin tuolla. Tämä on tuolla. Niin missä? Tässä noin. Onpa tuhteen ja rottia ollut. Joo, kato, se lyötiin nuijaan, se meni väärään. Niin, joo. Joo, se on vähän. Pehmyellän tätä. Sitten on niin riskejä miehiä. Joo, niin se oli. Joo, täytyy tappaa ne. Joo. Rotas sai silloin 50 senttiä tai penniä hännästä. Joo. Ei tullut tapettu, mutta tuo on tuommoinen, kun
luukuja nosti, painettiin peräskatoon. Sillä oli puuluukut tuossa tammassa. Ruvettiin noita kankia nostelemaan. Joo. Mutta minä kanssa serkkupojan kanssa niin nosteltiin kankia. Joo, ei ollut mitään puntteja pikkupoikana. Niin... Eikö, sillä se alkoi. Ja sitten kun oli velipoika armeijassa, silloin 52, Inasalauri oli siellä. Ja. Meillä oli kyllä sementtipaidat jo, mutta se oli niin oikein nosta olympianostaja. Niin Leivi innostui, me nostettiin oikein painot sitten, ja. Tuli armeijassa 52. Niin sillä se alkoi. Meillä oli yleisurhe ja hiihtoa ja kaikkia muita, ja jalkapalloa. Ja. Ja yleisurheilua varmaan. Niin, moni yleisurheilu oli paljon. Joo. Paljonko teillä on? Hän on syntynyt 52. 52. Niin, joo. Niin. Paljonko teillä on ikä? 11 vuotta sitten. Joo. Mä oon 41. Joo, niin just. Mut tää on tosi kätsä. Mä katselen aina kaikkia tämmöisiä. Tuo pitää ottaa. Ei ole heitetty kuin 50 metriä. Heittäisikö räty niin pitkän? Joo. Joo. Aivan. Joo. Kyllä me sitä heiteltiinkin sillä tällä sitä heitä. Joo. Ei kuka pitemmän heittää, mutta ei sitä pitkälle. Ei sitä kovin pitkälle saa. Ei, kun se on niin painava. Yhdelläkään, mä muistan, kun koulussa tultiin tuolla koululla. Joo. Siinä tammessa, niin velipoika sai ensiksi 45 kiloa yhdellä kädellä. Ja sitten kaikki täytyi reenata, että sai sen yhdellä kädellä nostettua se 45 kiloa. Niin teillä on aina kilpailua tuota. Niin tuli kilpailu heti sinne. Heti, joo. Ja sinne voima kehittyy sillä aikaa. Ja hyvä semmoinen syy, niin, motivaatio löytyy. Kyllä aina tapeltiin ja kaikki, niin siinä ne voimat täytyy voittaa toinen aina. Kyllä. Äiti oli vihainen välillä. Meillä on nyrkkeilyhanskat, kun Leivi osti nyrkkeilyhanskat, niin täytyy niin, että tajuttomaksi vielä toinen katu. Sanoin, että te olette hulluja, katu ihan. Että ei sillä lailla saa olla yönä, että toinen tajuttomaksi mennään. Kun se oli tosi tuttu, siitä sai 50 penniä, toinen sai 30 penniä ja kolmas sai 20 penniä. Kylän pojat kävi kanssa meillä ottamassa matseja. Niin. Pärjäskö ne toiset? Ei. Kyllä ne pärjäsivät. Joskus mäkin voitin, että sain se 50 penniä. Ja ilman paitoa, että se oli ammattinen. Niin, että se oli ammattinen asennut. Joo. Kuule, mä maastojuoksussakin toinen oli ammattikoulun kilpailussa ja 3 tonnia juoksin maastossa, niin 8.58. Se on jo kova aika. Joo, niin se on Cooper-testilläkin 3 kilometriä, niin se on ollut huippuaika 12 minuuttia. Mä juoksin Cooper-testin, kun mulla oli poika hyvä juoksen kanssa. Niin Breivikin kentällä niin 50-vuotiaan 3250 metriä. Se on kova. Mä oon siitä vähän nyt lihonnut, kun mä painoin silloin vaan 72 kiloa. Joo. Mä olin tässä laihempi väliskatu. 72 kiloa, joo. No se on kyllä aika hoikka ollut. Mutta nyt mä painan 85 kiloa. Tai 86 kiloa. Silloin mä kävin juoksemassa kyllä aika paljon. Joo. 100 kilometriä viikossa. Joo, ei tulisi. Niin kuin huvikseni juoksi, vaan kuntoisi. Esveura oli siinä keskustassa siihen aikaan, se oli muuttunut paikkaa. Se tuli ja kyvitteli ja sitten se tunsi mua ja sanoi, sä tommutti isoja rautoja, nosta sä et elä vanhaksi. Niin kuin sanoo, niin Paavo Nurmeni. Niin kato, niin sehän kuoli 74 vai 5 vuotia. Mä olen nyt vanhempi jo sitä, mitä silloin mä olin nuori kato. Niin, kyllä. Sillain siinä käy sitten. Niin. Joo, minähän luin Paavo Nurmesta ja näitä kaikkia kirjoja. Niin... Joo. Halusin tulla niin kuin Paavo Nurmesta, mutta ei musta tullut, ei keinit eikä auta. Kato, sä puhuit tuosta Paavo Nurmesta, mä puhuin taas, kato, hiihtäjästä. Joo. Kun Eero Kolehmainen hiihti se Oslossa. Ja mä sanoin äitille, että minusta tulee hiihtäjä, mä en voita kultamitalia. Ja samalla tai se oli hopeella vaan, kato, että Hakulinen voitti siellä. Että minusta tulee varmaan Hakulissa, että ei suuret sanat, suuret halkaset. Kato, kun isä teki meidän sukset, ne ei enää luistanutkaan mihinkään. Tervattiin vaan. Ja ne katkesi. Niin, ja ne katkesi aina, kun sitten katoilla laskettiin taloja katoilta. Niin ei ne kestänyt.
Mutta ei tullut hiihtäjä, mutta tuli toisesta. Tuli. Kyllä. Ja tosi kovaa. Joo. Mutta me asuttiin silloin, meillä oli isommat tilat. Tässä on 1,5 kilometriä semmoinen rintamamiestalo. Ja se, meillä oli yläkerrassa ja huoneet ja alakerrassa oli 3 huonetta. Joo. Et silloin oli jo vähän parantunut. Olot oli parantunut. Niin, voi sanoa jo, että luksusta. Niin oli, siellä oli se paljon parempi kuin sinne muuten. Joo, niin just. Joo. Me isä rakensi nyt sitten. Tai me porukas tehtiin kaikkiin tätä. Joo. Kun iso porukka oli. Niin. Kyllä naapurin miehki oli töissä siellä. Joo. Niin sun isä oli kans sovassa. Mitä? Sun isä oli sovassa, sodassa. Ei ollut. Ei ollut. Ei, kato, se oli niin vanha, että ei se joutunut ennen. Joo, että se ei joutunut ollenkaan. Joo. Harjavallassa sanottiin, kun se oli lähdys, niin Harjavallassa sanottiin, että sota on loppu. Joo. Kato, tässä on 30 kilometriä auto, junakasema. Joo. Sota on nyt loppu. Joo. Se jäi siihen. Joo. Joo. Kyllä. Ja sitten lapset oli niin nuoria. Joo. Joo. Ihan ja meidän isät on kumpakin ollut niin tuota. On sodassa ollut. Niin. Joulun aatonaalta niin mä heräsin, kato, kun mä löin päätä ja mä en tietänyt, että mä oon kouluja käynyt ja kaikkia. Missä mä olen? Mitä sä puhut, kato? Niin mikä kolari se on? Autokolari, joo. Mä eikä muistanut pätkää, että yli 2 kuukautta meni sellainen tyhjä väli. Joo, kato, kun löi pää, niin mulla on kauheat kuhmuttaja. No samalla lailla kuin Tarja isälläkin, joo. Niin kato, eikä sano, mä kysyin sit velipojalle, että milloin mä koulusin. Mä olin kuullut ihan normaali koulussa. Eikä se vaan se muistikeskukseen jotenkin vaikutti. Joo, joo. Että ei muistanut sellaista pätkää. Joo. Että sillaisia voi käydä joskus. Joo. Sähkölaitos oli tossa. Joo. Mutta se oli turkiutunut. On, mutta se on aina näin tämmöinen kuopu. On, mutta vähän välillä on vähempi vettä. Joo. Nyt on vähän satunut. Tästä oli vesi. Joo. Minun turkiutunut oli tuossa. Joo. Tästä oli vesi. Vähän myöhässä, mutta ei se mitään. Tässä on semmoiset, kun meidän isä teki tuolla paikassa. Silitysrauhalta ei ole tehty. Muu tavara on semmoista. Jaa. Mitä se teki tuossa pajassa. Joo. Ja näihin mä, näissä, nää on aivan ihan. Joo, ja sitten teki tuommoisia pörttejä ja sitten se oli kolimoonikin ammatti. Joo. Kato, tässä on kolimiili. Poltettiin ne hiilet. Joo. Ja sitten tässä on ne hiiliä. Joo. Tässä on rautamalmi. Joo. Tässä on sitä kuonaa, mitä sitten tuli. Joo. Ja sitten tästä rautaa ruvettiin vaan hakkaamaan sitä. Niin, tautaan, tehtiin. Käsipelillä. Joo, kaiken näköisiä. Ajattelin tässä kivassa. On liitulla vedetty. Keskellä tässä on 2 naistoa, kun siellä miehellä on 2 vaimoa. Joo. Liidulla, että toinen on toisella puolella ja toinen on toisella. Toisella puolella. Liidu vaan keskellä. Joo, 2 vaimoa. Joo, joo. Joo, kun paljon lapsia. Joo.
näin pienessä tilassa, ei voi kuvitella. Niin paljon täällä on ollut perheen? 13 tai mitä, se oli jo kaikkea. Kauhea määrä. Niin kuin meilläkin oli paljon. Täällä oli just tämän kaapin, onko täällä? Me on semmoinen ilmoitus, mihin meidän isä haki töihin se, tuo pajaa. Tässä lehdessä oli ilmoitus. Mä en muista, että se on tää kaapin alla, kato se ilmoitus. Jaa. Mä oon perunut niinku liisteriä. Ja sillä lailla vedettiin. Kato, kun sit paljon vaatteita täytyy tehdä, ne räätäli. Sit oli tukanleikkaaja, koska korpi uskoi. Annettiin kolme askia tupakkaa sinne, se leikkasi kaikkia päästä. ja koko ajan se poltti tupakkaa. Sitten lääkäri, se oli 94-vuotias. Niin. Sano, kyllä sun täytyy lopettaa tuo tupakapoltto. Sano, hän olisi aikaa kuollut basilleihin ja bakteereihin. Jos hän ei poltti. Niin. Ja se eli 96-vuotias. Vaikka poltti tupakkaa. Kolme askia työmiestä. Jaa. Koko ajan, kun menkin leikkasi, niin se pissi holokin täällä löi ja se lensi pesä. Pesä oli auki. Muuri, ruokamuuri. Kato, kahden tai kaksi vaimoa oli, mutta sama perhe muuti. Joku mies oli yksi vaimo. Ajattelin, että tämmöistä tehty tuolla. Ei ollut häävejä paikkoja. Joo, meillä oli luksusta jo silloin kun, ja meillä on 4 lasta vaan, tai isä ja äiti. Äitillä oli poika ja isällä oli tyttö. Joo. Mutta sitten yhteiset 4 lasta, niin meillähän oli luksusta, että oli se kohtuullisen iso talo sitten. Mikä joku kysyi, mistä ei vessaa, tuon takana oli pitkä rivi. Ja se täytyy sitten vuoroviikkoin pestä. Oli jokainen, mitä kämpäs täytyy vuoroviikkoin pestä. Ja siinä oli reikiä vaikka kuinka paljon. Ja. Sitten tyhjentää sitten. Niin, se täytyy pestä ja tyhjentää niin vuoroviikkoin. Tietyn välein, joo. Mä oon sit... Sun isä oli muurari, niin sehän teki. Joo, isä oli, että tuolla Pohjois-Suomessa niin aika sillä pidetty muurari, että teki hyvän työn. Ja, niin isä sitten kierti maailmaa tai Suomia ympäri. Ja muurari. Niin. Joo, muurari tuli vähemmän. Musta sellainen Laakso Kalle kävi muuraamassa. Joo. Se hiero meidän isänsä, mä muistan. Se oli hiero, siis sama, kun se kävi muunarina. Tää on siuallan ja käpiöpinsellin sekoitus. Ei hänellä asiaa. Joo, eikö se on... Ja korut on kaikki. Joo, korut on kupeasta.